No niin, hyvät naiset ja herrat, Eurooppa-foorumin Speakers Cornerin yleisö. Meillä on seuraava keskustelu vuorossa ja nyt on vieraana eduskunnan puhemies Jussi Halla-aho. Herra puhemies, paljon tervetuloa Eurooppa-foorumiin ja Turkuun. Hyvää päivää ja paljon kiitoksia kutsusta. Ja tässä olen suunnitellut, että kun vieras on mielenkiintoinen useammallakin eri tavalla, niin olen ajatuksessani jakanut tämän tulevan noin 45 minuuttia kolmeen osaan. Eli aloitetaan sellaisilla kysymyksillä, jotka liittyvät ennen kaikkea eduskunnan puhemiehen työhön. Sitten vähän puhutaan tämän kesän suuresta mielenkiintoisesta kysymyksestä, poliittisesta kysymyksestä, eli perussuomalaisten hallitustaipaleen alusta. Ja sitten kun meillä tammikuussa on presidentinvaalit tulossa ja Halla-aho on perussuomalaisten nimittämä presidenttiehdokas, niin koitetaan vähän siitäkin aiheesta ehtiä puhua. Mutta aloitetaan tällaisella kysymyksellä, että tuossa aina sitten eduskuntavaalien jälkeen, kun hallituspohja selviää, niin sellainen hallituspohjan arvuuttelun jälkeinen seuraava mielenkiinnon kohde on se, että kenestä tulee ministereitä. Ja kun näitä perussuomalaisten potentiaalisten ministerien nimilistoja tehtiin, niin olit hyvin vahvasti alusta saakka mukana niissä kaavailuissa, että Halla-ahosta on tulossa perussuomalaisten ministeri. Mutta nyt olet kuitenkin sitten eduskunnan puhemies. Minua kiinnostaa, että millainen kehityskulku johti tähän, että sen sijaan, että olisit valtioneuvoston jäsen, niin olet nyt eduskunnan puhemies. Perussuomalaisten sisäinen toimintakulttuuri ja päätöksentekologiikka eroaa jonkin verran perinteisemmistä suurista puolueista. Pidempään toimineissa ja vakiintuneimmissa puolueissa tällaiset henkilön valinnat yleensä tehdään tietynlaisen nokkimisjärjestyksen perusteella. Eli ministeriksi nimitetään se, jonka vuoro on nyt. Siihen vaikuttaa senioriteetti, eli se, kuinka kauan edustaja on ollut politiikassa, hänen muut ansionsa, ikänsä, sukupuolensa, miltä alueelta hän on kotoisin. Vaikka tätä ei oikein haluta uskoa analyysiä tekevissä piireissä, eli käytännössä mediassa ja tutkijoiden parissa, niin perussuomalaisissa tällaiset seikat vaikuttavat paljon vähemmän. Meillä hyvin rehellisesti sanottuna pyritään sellaisiin henkilövalintoihin ja sellaisiin kokonaisratkaisuihin, jotka parhaalla mahdollisella tavalla edistäisivät meidän mahdollisuuksia ajaa niitä asioita, jotka ovat meille tärkeitä ja meidän äänestäjillemme. Ja se, että miksi meillä toimintakulttuuri on erilainen kuin muissa puolueissa, varmaankin selittyy olosuhteilla ja historialla, niin kuin kaikki yleensä selittyy. Suomessa on pitkään vallinnut aika voimakas konsensuskulttuuri, jossa suurten puolueiden sisällölliset erot ovat varsin vähäisiä, mikä tarkoittaa sitten sitä, että riippumatta siitä, minkä puolueen edustaja pitää hallussaan tiettyä ministerin salkkua tai kuka henkilö sitä pitää hallussaan, niin asiat aika lailla rullaavat totuttuun tapaan ja yhteinen pyrkimys on muuttaa asioita mahdollisimman vähän. Kun taas perussuomalaisilla selkeästi linja eroaa monissa kysymyksissä kaikista muista puolueista, ja se tarkoittaa sitä, että voidaksemme vaikuttaa hallituksen sisällä, voidaksemme vaikuttaa ministeriöissä sitä vallitsevaa inertiaa vastaan, toimia sitä vastaan, niin meillä on oltava parhaat saatavilla olevat henkilöt puikoissa. Ja sen takia nämä muut tekijät, kuten asuinpaikka tai se, kuinka monta kautta edustaja on viettänyt eduskunnassa, painavat vaakakupissa huomattavasti vähemmän kuin muissa puolueissa. Tämä oli aika pitkä ja yleisellä tasolla pysyttelevä vastaus kysymykseesi, mutta en voi tietenkään lähteä kovin yksityiskohtaisesti avaamaan sitä keskustelua, jota puolueemme ja eduskuntaryhmämme sisällä on nyt tässä käsillä olevassa tilanteessa tehty.
Mutta nämä yleiset periaatteet ovat vaikuttaneet tähän lopputulokseen, että minä olen tässä ja jotkut muut ovat jossakin muualla. No nyt olette tosiaan eduskunnan puhemies ja muista joskus keskustelin Mauri Pekkarisen kanssa, joka oli eduskunnan varapuhemies ja hän totesi, että välillä teki tiukkaa, kun kuunteli sieltä puhemiehen paikalta sitä debattia, jota salissa käytiin, kun olisi itse halunnut osallistua siihen ja tuli mieleen niin asevia vasta-argumentteja, mitä olisi voinut ja mitä olisi pitänyt esittää. Ja Pekkarinen sanoi, että hänen oli pakko välillä mennä salista ulos sinne käytävän puolelle jäähtymään, koska ei pystynyt kerta kaikkiaan kuuntelemaan enää. Niin tilannehan on tosiaan se, että puhemies ei keskusteluun sitten osallistu näillä normaaleilla puheenvuoroilla, ei myöskään sitten, hän ei myöskään äänestä. Niin on hyvin toisenlainen rooli kuin mikä kansanedustajalla on. Niin kysyn nyt, että minkälaisena näette, kun varmasti sitten mielessänne ajattelitte, vertailitte keskenään esimerkiksi valtioneuvoston jäsenen asemaa ja eduskunnan puhemiehen asemaa, niin minkälaisena näette eduskunnan puhemiehen roolin ja tehtävän tässä suomalaisen poliittisen järjestelmän kokonaisuudessa? No, Mauri Pekkarinen on kiivas ja kuumaverinen ihminen. Minä olen ehkä vähän vähemmän sitä ja itselleni ei ole tuottanut ainakaan toistaiseksi tuskaa kuunnella debattia puhemiehen pöntöstä käsin. Sellaisen asian olen kyllä huomannut, että on hyvin vaikea pitää päätään paikallaan, kun ihmisellä on luontainen tarve nyökytellä kuullessaan järkipuhetta ja puistella päätään sitten kuunnellessaan muunlaista puhetta. Ja puhemiehen ei ole sopivaa toimia tällä tavoin, että siihen täytyy erikseen keskittyä. Puhemiehen rooli vaihtelee hyvin paljon eri maissa. Tapasin juuri viikko sitten pohjoismaisia ja Baltian maiden kollegoitani ja keskustelimme muun muassa tästä aihepiiristä. Ja monissa maissa, kuten vaikkapa etelänaapurissa Virossa, puhemies on kansanedustaja kansanedustajien joukossa. Hänellä on paikka siellä salissa ja hän voi mennä halutessaan sinne ja puhua ja hän voi äänestää. Suomessa taas puhemies selkeästi on nostettu tavallaan muun eduskunnan ulkopuolelle ja yläpuolelle ja hänen odotetaan noudattavan tietynlaista pidättyvyyttä päivän poliittisten kysymysten osalta. Mutta en kyllä malta tässä yhteydessä olla sanomatta, että se, miten perinteistä poikkeavaan käytökseen suhtaudutaan, varsinkin mediassa, niin se riippuu aika paljon siitä, että kenestä on kysymys. Tulee mieleen lähimenneisyydestä eräs pääministeri, joka käyttäytyy varsin epätyypillisellä ja perinteitä kunnioittamattomalla tavalla, ja sitä pidettiin raikkaana instituutioiden ravisteluna ja tällaisena uudenlaisen toimintakulttuurin tuomisena ja pääpiirteissään positiivisena asiana. Mä oletan, että omalla kohdallani ne odotukset on ehkä vähän toisenlaisia ja tekemisiäni ja sanomisiani kenties kuunnellaan vähän herkemmällä korvalla, eikä niinkään arvosteta sitä, että jos poikkean siitä, miten puhemiehet ovat aiempina kausina toimineet. Kyllä oma aikomukseni on kuitenkin, tai olen sitä mieltä yleensäkin, että uudessa tilanteessa, jollainen tämä itsellenikin on, niin kaikkein paras ohjenuora on vallitseva käytäntö, eikä itselleni ole ainakaan mitään tarvetta lähteä rikkomaan sellaisia hyviksi koettuja kirjoittamattomia sääntöjä, mitä tulee puhemiehen rooliin. Joo, eli tästä voimme tehdä siis sen johtopäätöksen, että tällaista instituutioiden ravistelua ei välttämättä puhemiehen suhteen nyt ole ihan ensimmäisenä odotettavissa. No, nimityspuheessanne painotitte kansanedustajan laajan puheoikeuden merkitystä ja sitten teidät tunnetaan tällaisen laajan poliittisen sananvapauden tinkimättömänä puolesta puhujana omalta poliittiselta uraltanne ja tuossa nimityspuheessanne vannoitte, että otitte sen erikseen esille tämän perustuslaissakin mainitun kansanedustajan laajan puheenoikeuden ja vannoitte puolustavanne sitä ja pitävänne sitä aivan keskeisen tärkeänä asiana. Niin kysyn tässä, että mistä tämä johtuu, että näette tämän laajan puheoikeuden niin tärkeänä arvona ja voivatko tästä nyt sitten opposition kansanedustajat vetää sen johtopäätöksen, että tällä
nyt alkaneella vaalikaudella, niin hallitusta koskeva arvostelu saa olla varsin reipasta ilman, että tarvitsee pelätä puhemiehen siihen puuttumista. No, minä oletan, että hallituksien kohdistuva arvostelu tulee olemaan melko värikästä ja äänekästä, aivan riippumatta siitä, mitä puhemies siitä asiasta sanoo, mutta minun mielestäni tässä on kyse siitä, että mikä laitos ja instituutio eduskunta oikeasti on. Jotkut ihmiset tuntuvat suhtautuvan eduskuntaan kuin euroviisukarsintoihin tai missikisoihin, jossa on olemassa tietty sapluuna, joka edustajan pitäisi täyttää. Kun minä taas näen niin, että eduskunta on, se edustaa Suomen kansaa. Sinne on äänestetty ihmisiä siltä pohjalta, minkälaisia asioita nämä ehdokkaat ja nykyiset edustajat ovat kampanjoidensa aikana ihmisille puhuneet, ja tuntuisi hyvin erikoiselta rajoittaa heidän oikeuttaan eduskunnassa puhua sitä, mitä heidät on äänestetty sinne puhumaan ja tekemään. Meillä on oltu viime aikoina hyvin huolissaan erilaisten instituutioiden nakertamisesta ja niitä vastaan hyökkäämisestä, kun puhutaan vaikkapa tutkijoista tai mediasta, oikeuslaitoksesta tai viranomaisista, mutta sen sijaan eduskunta, jonka pitäisi olla demokratiassa kaikkein pyhin instituutio, ja nimenomaan edustajien sananvapauden ja puheenvapauden pitäisi olla se kaikkein pyhistä pyhin, niin eduskuntaa jostain syystä saa piestä kuin vierasta sikaa, ja kansanedustajien suhtaudutaan kuin rikollisiin tai sirkuspelleihin. Ja minun mielestäni tämä ajattelutapa on väärä, ja tästä lähtökohdasta haluan korostaa sitä, että edustajalla on paitsi oikeus, myös velvollisuus tehdä eduskunnassa sitä, mitä häntä äänestäneet ihmiset ovat hänet lähettäneet sinne tekemään. Ensi vuoden foorumiin meidän täytyy tilata vähän pidempi lippa tähän katokseen, koska vesisade tännekin saakka yltyy. Toivottavasti se ei tästä enää pahene. No, olemme nyt kuudennessa Turun Eurooppa-foorumissa, niin Eurooppa-aiheisia kysymyksiäkin tulee esittää. Suomen eurooppapoliittinen päätöksentekojärjestelmä on jossain määrin erilainen monen muuhun jäsenmaahan verrattuna, ja eduskunnan asema on aika lailla painava monen muuhun maahan verrattuna, koska eduskunnan suuri valiokunta mandatoi tuon Eurooppa-politiikan. Toisaalta kuitenkin sitten tutkijapiirissäkin on esitetty sellaisia näkemyksiä, että tosiasiassa eduskunnan rooli Eurooppa-politiikassa on aika lailla tällainen reaktiivinen ja hallitusta tukeva. No, te olette tarkastellut tätä Eurooppa-politiikkaa ja Euroopan unionin politiikkaa myös europarlamentaarikon näkökulmasta, sitten ulkoasian valiokunnan puheenjohtajan näkökulmasta tässä kuluneella vaalikaudella. Niin näiden kokemusten perusteella, miten näette, että tulisiko eduskunnan pyrkiä ottamaan aktiivisempi rooli Eurooppa-politiikan suunnanvetäjänä? Tämä on hyvä kysymys, ja aivan kuten kysymyksen alkuosasta jo tuli ilmi, niin Suomessa eduskunnan osallisuus EU:ta koskevaan päätöksentekoon on institutionaalisella tasolla järjestetty varsin mallikkaasti, eikä siihen ole huomauttamista. Mutta mikä on sitten poliittinen kulttuuri, niin se on kokonaan toinen kysymys. Suomessa on omaksuttu sellainen rooli, että me emme pienenä maana voi vaikuttaa asioihin, ja meidän on syytä liimautua jonkun suuremman toimijan, eli lähinnä Saksan kylkeen. Tämä on ollut enemmän tai vähemmän julkilausuttunakin linjana pitkään suomalaisessa EU-vaikuttamisessa, ja EU:sta tulevat asiat on, no, se on ollut pitkälti reaktiivista, aivan kuten kysymyksessä totesit. Se, että pyrittäisiin tarttumaan EU:n päätöksentekoprosessissa oleviin asioihin jo siinä vaiheessa, kun komissiossa valmistellaan esityksiä tai kun komissiosta tulee esityksiä, niin se on hyvin vaatimatonta. Ja tässä syyttävä sormi on syytä osoittaa paitsi päätöksentekijöitä, niin myös median suuntaan. Meillä on muutama tiedotusväline. Jos sopii nimeltä mainita, niin mainitsen Maaseudun Tulevaisuuden, jolla on hyvin
hyvin aktiivinen presenssi Brysselissä jatkuvasti, koska heillä on tietysti maatalouteen liittyviä voimakkaita, sanotaan lobbausintressejä. Mutta noin muuten suomalainen media aika lailla loistaa poissaolollaan Brysselissä. Ja jos he haluavat EU-asioihin näkemyksen, niin he soittavat muutamalle luottomepille ja pyytävät näiltä mielipidettä. Mutta se, että käytäisiin oikeasti paperipinkkoihin käsiksi ja pyrittäisiin pysymään kartalla siitä, että mitä sieltä on tulossa, niin sitä ei juurikaan tapahdu. Ja se vaikuttaa valitettavasti myös eduskunnan ja hallituksen edunvalvontaan, koska vaikka tietysti paperit ja tieto kulkevat myös muodollisia kanavia pitkin, niin aika paljolti kansanedustajien ymmärrys ja tieto EU:ssa tapahtuvista asioista perustuu siihen, mitä he Helsingin Sanomista tai Ylen uutisista lukevat. Ja meillä aika usein käy niin, että asiat tulevat Suomessa keskusteluun vasta siinä vaiheessa, kun ne on jo sisällöllisesti päätetty. Ja sitten alkaa sellainen voivottelu ja voihkiminen, mitä nyt tänäänkin on nähty jo tämän silakkakysymyksen osalta ja ennallistamisasetuksen osalta ja monen muun asian osalta. Nyt uusi hallitus on hallitusohjelmassaan kiinnittänyt tähän asiaan huomiota ja siellä on todettu, että ensinnäkin EU-vaikuttamista tulee terävöittää. Tämä on tietysti vähän ympäripyöreästi todettu ja toivon, että sille tulee myös sitten sisältöä, mutta myös se, että Suomen kansallisen edun puolustaminen tulee olla entistä paremmin huomioituna siinä EU-vaikuttamisessa. Mutta nähtäväksi jää sitten, että minkälaista sisältöä nämä kirjaukset saavat. No siirrytään sitten tuohon toiseen aihepiiriin, eli perussuomalaisiin hallituspuolueena, joka on uudenlainen tilanne. Toista kertaa historiassa on nyt sitten puolue on hallituksessa, ja sanoisin, että tämä perussuomalaiset, joka nyt Orpon hallitukseen meni, on koko lailla toisenlainen toimija kuin se Timo Soinin johtama puolue, joka 2015 meni hallitukseen. No te olette todennut useassa yhteydessä, että ihmiset äänestävät perussuomalaisia ainoastaan niin kauan, kun perussuomalaiset on vaihtoehto, ja puolueella on aika vahva tällainen vaihtoehto, tietyllä tavalla jopa protestiliikkeen imago ja sielu ja itseymmärrys ollut, ja kaikki nämä isot eduskuntavaalitulokset, erinomaiset tulokset, joita puolue on ottanut, nehän on kaikki otettu oppositiosta käsin. Niin kysyisin nyt, että kuinka suuri tällainen henkinen asenteen muutos ja ajattelun uudelleen orientoinnin tarve puolueessa on ollut, kun yhtäkkiä ollaankin hallituksessa eikä enää oppositiossa? No osittain siksi, että aikaa on kulunut paljon ja osittain siksi, että meidän historiassamme on tapahtunut erilaisia vaikeita asioita, niin puolue on ohjelmallisesti ja ideologisesti paljon ehyempi ja voisi sanoa koherentimpi kuin aiemmin. Meillä on ollut vaalikampanjan aikana ja oikeastaan jo vuosien ajan selkeä poliittinen ohjelma, jonka osiot keskustelevat keskenään. Toisin sanoen ei ole sitä, että yhtäältä luvataan kaikille lisää, kaikkia hyvää ja sitten toisaalla vaaditaan verotuksen keventämistä ja niin edelleen, vaan meillä on järkevän kokonaisuuden muodostava ohjelma, jota me olemme pyrkineet sekä oppositiosta käsin että vaalikampanjan aikana ja nyt hallituspuolueena avaamaan sekä omille kansanedustajillemme että omille äänestäjillemme. Ja vaikka vaikeita asioita on epäilemättä luvassa tällä kaudella, esimerkiksi työmarkkinoiden uudistamiseen tai sosiaaliturvaan liittyen, niin ne asiat eivät tule samassa määrin enää yllätyksenä meidän äänestäjillemme, kun vastaavat asiat ehkä tulivat vuonna 2015. Ja uskallan myös väittää, että me emme tehneet vaalikampanjan aikana epärealistisia lupauksia, joiden toteuttaminen olisi ollut mahdotonta. Me valitsimme aika tarkkaan ne aihepiirit, joissa me pidämme päämme, vaikka olemme oppositiossa suhteessa kaikkiin muihin puolueisiin. Ja sitten taas tulimme aika paljonkin vastaan monissa meille varsin vaikeissakin kysymyksissä, mutta kuitenkin ymmärtäen se, että yhtenä hallituspuolueena
jolla ei ole hallussaan edes neljännestä kansanedustajan paikoista, niin me emme voi sanella kaikilla sektoreilla tulevan hallituksen ohjelmaa. Nyt kun on kesän ajan kuunnellut poliittista keskustelua ja opposition puheenvuoroja sosiaalisessa mediassa ja perinteisessä mediassa, niin siellä yritetään työntää perussuomalaisten suuhun kaikenlaisia lupauksia, kuten että olisimme luvanneet, että valtion velka hoidetaan seuraavalla vaalikaudella, tai että palveluista ei karsita, tai että kaikki on hyvin. Emme me ole tehneet tällaisia lupauksia. Me olemme hyvin tietoisia siitä, mitä me olemme luvanneet ja sanoneet kampanjamme aikana. Ja hallitusohjelma on kompromissi, mutta me olemme pyrkineet välttämään niitä virheitä, joita edellisellä lyhyeksi jääneellä hallitustaipaleella tehtiin. Yksi oli se, että annettiin epärealistisia odotuksia ja lupauksia äänestäjille, ja toisaalta se, että hallitus eristäytyi eduskuntaryhmästä eikä vaivautunut perustelemaan omille kansanedustajilleen sitä, miksi mitäkin tehtiin. Ja tietysti kolmas asia, joka meitä erottaa tällä kertaa, on se, että meillä nykyinen puoluejohto ja ryhmän johto oikeasti uskoo niihin asioihin, joita me olemme vaalikampanjassamme ajaneet. Ja tämä ehkä koitui edellisen, tai sanotaan tuolloisen, silloisen puoluejohdon turmioksi, että ne intressit, jotka ohjasivat toimintaa, liittyivät enemmän henkilökohtaisten tavoitteiden saavuttamiseen kuin puoluetta äänestäneiden ihmisten tavoitteiden edistämiseen. No, totesitte tuossa äsken, että hallitusohjelma on aina kompromissi ja siellä on neljä poliittista ryhmää tällä kertaa ollut sitä sorvaamassa, mutta haluaisin esittää sellaisen kysymyksen, että teidän näkemyksenne mukaan, jos sieltä pitää erottaa sellainen nimenomaan perussuomalainen kädenjälki, niin mikä tässä uudessa hallitusohjelmassa on sellaista, mikä ehdottomasti puuttuisi sieltä, jos perussuomalaiset ei olisi mukana? No, hallitusohjelmasta on keskusteltu mediassa ja julkisuudessa aika paljon sen jälkeen, kun se julkaistiin, ja uskoisin, että kaikille on lukemalla selvää, mitkä osiot ovat ohjelmassa siksi, että perussuomalaiset ovat olleet neuvottelemassa hallitusohjelmaa. En pitäisi hallitusyhteistyön ja ilmapiirin kannalta kovin hyvänä lähteä nostamaan sieltä joitakin asioita ja mainostamaan sitä, että nämä olivat kaikille muille todella vastenmielisiä, mutta meille tärkeitä. Kyllä Suomessa poliittinen kulttuuri on se, että vaikka on selvää, että hallitusohjelmassa on paljon asioita, jotka eivät miellytä meitä, ja siellä on paljon asioita, jotka eivät miellytä jotakin muuta hallituspuoluetta, niin kaikki puolueet ovat sitoutuneet siihen kompromissiin, joka viikkojen vääntämisellä saatiin aikaiseksi. Enkä sen vuoksi lähde sieltä yksityiskohtia nostamaan. No niin, tämä oli hyvin diplomaattinen ja yhteistyö sitoutunut vastaus tähän kysymykseen. No nyt sen jälkeen, kun hallitus on nimitetty, niin poliittinen keskustelu tosiaan on ollut aika reipastakin ja jännitteitä hallitusoppositioakselilla on löytynyt aika paljonkin. Ja monessa kysymyksessä nimenomaan perussuomalaiset on ollut sitten se puolue, joka on ollut myrskyn silmässä. Poliittisten kilpailijoiden, osin median ja tutkijoidenkin taholla on esitetty sellaisia spekulaatioita, että nyt kun sitten alkaa ihmisille valjeta se, että minkälaista politiikkaa, ennen kaikkea talouspolitiikkaa, Petteri Orpon johtama uusi hallitus tekee, niin sitten osalle niistä ihmisistä, jotka äänestivät perussuomalaisen, niin tulee ikään kuin katkerana pettymyksenä se, että tällaista politiikkaa siellä nyt tehdäänkin. Ja sitten siitä näiden tällaisia spekulaatioita esittäneiden tahojen mukaan tulee seuraamaan se, että perussuomalaisten kannatus tulee romahtamaan näissä mielipidekyselyissä. Niin mitä ajattelette tämänkaltaisista ennustuksista? No, media kävi aika voimakasta kampanjaa hallitusneuvottelujen ajan perussuomalaisten hallitukseen tuloa vastaan. Eli siellä oli selkeä tahtotila siitä, että perussuomalaisia ei pidä ottaa hallitukseen. No sitten kun tämä hallitus näistä vaatimuksista piittaamatta muodostettiin, niin valittiin tavallaan sitten toinen propagandistinen kärki, joka on se, että hallituksessa perussuomalaisten kannatus romahtaa. No kun perussuomalaisten kannatuksen romahtaminen tietenkin on
suurimmassa osassa mediaa se tavoite, niin voidaan kysyä, että minkä takia perussuomalaisten hallitukseen menoa vastustettiin niin kärkkäästi hallitusneuvottelujen ajan. Kyllä minä uskoisin, että näissä spekulaatioissa perussuomalaisten kannatuksen romahtamisesta on ennen kaikkea kysymys toimittajakunnan toiveajattelusta. Ilman muuta paljon tulee tapahtumaan sellaisia asioita, joista meidän äänestäjäkuntamme ei pidä ja joista välttämättä minkään hallituspuolueen kannattajakunta ei pidä, koska on itsestään selvää, että on paljon mukavampaa jakaa rahaa kansalaisille kuin viedä sitä heiltä pois. Mutta me toisaalta tunnemme melko hyvin oman äänestäjädemografiamme. Me tiedämme, ketkä meitä äänestävät. Meitä äänestävät ennen kaikkea omalla työllään itsensä elättävät ihmiset, usein pieniä keskituloiset, duunarit, pienyrittäjät, jotka tavallaan hyötyvät kaikkein vähiten runsaasta julkisen rahan käytöstä, mutta maksavat siitä suhteellisesti kaikkein suurimman taakan. Ja me uskomme, että tällä kansalaisryhmällä on hyvinkin paljon ymmärrystä sellaista talousajattelua kohtaan, että meidän täytyy panna julkiset menot tärkeysjärjestykseen, ja että jos saan siteerata nykyistä presidentti Niinistöä, niin silloin kun pelataan julkisen rahan kanssa, niin täytyy pelata erityisen tarkasti. En usko, että kovinkaan voimakasta vastareaktiota tulee. Minulla on sellainen olo, että perinteisissä työväenpuolueissa tuolla poliittisen kentän vasemmalla laidalla usein nykyään, kun puhutaan työntekijöiden ja työväen edusta, niin puhutaan pikemminkin sellaisten ihmisten eduista, jotka eivät ole työelämässä. Kun me taas näemme, että tämän hyvinvointiyhteiskunnan ja myös kaikkein köyhimmistä huolehtimisen ehdoton edellytys on se, että Suomessa on kannattavaa käydä töissä, siis niiden ihmisten, jotka ovat työkykyisiä, ja että meillä yrityksillä on sellaiset toimintaedellytykset, että ne pystyvät palkkaamaan työntekijöitä. Tätä asiaa täytyy ajatella aika lailla strategisella tasolla, eikä takertua joihinkin yksittäisiin, sinänsä kipeisiin asioihin, vaikkapa sosiaaliturvan leikkausten kohdalla. No vielä yksi perussuomalaisiin ja perussuomalaiseen ideologian aatteeseen liittyvä kysymys. Muistan vuoden 2015 eduskuntavaalien jälkeen, kun siinä vaali-illan mittaan sitten alkoi vaikuttaa siltä, että perussuomalaiset on menossa hallitukseen, ja Timo Soini sitten ehkä henkilökohtaisesti jo tiesi tai aavisteli, että hänestä on tulossa ulkoministeri, niin joku toimittaja esitti kysymyksen hänelle, että mikä on tarkalleen ottaa nyt perussuomalaisten, siis vuoden 2015 vuosimallien perussuomalaisten suhtautuminen Euroopan unioniin, kun kuitenkin siitä kannatuksesta merkittävä osa oli rakennettu kritisoimalla EUta, ja Timo Soini sitten vähän niin kuin apteekin hyllyltä vastasi, että tai kun toimittaja kysyi, että onko perussuomalaiset edelleen EU-kriittinen puolue, niin Soini vastasi, että perussuomalaiset on rakentavalla tavalla EU-kriittinen puolue. Tämä tällaisena historiallisena johdantona tähän seuraavaan kysymykseen. Teillä eurovaaliohjelmassa 2019, minkä puheenjohtaja Purra on maininnut edelleen niiden olevan voimassa, kunnes sitten tulee ensi vuonna seuraava ohjelma. Ja siellä todetaan, että perussuomalaiset näkee pidemmän aikavälin strategisena tavoitteena Suomen hallitun EU-eron joko yksin tai osana laajempaa EU-kriittisten maiden joukkoa. Nyt Orpon hallitusohjelmassa kuitenkin lukee, että Euroopan unioni on Suomen tärkein poliittinen ja taloudellinen viitekehys ja arvoyhteisö. Nyt on pakko tällä johdannolla sitten kysyä, että mikä tarkalleen ottaen tällä hetkellä on perussuomalaisten suhtautuminen Euroopan unioniin? No ehkä on syytä aloittaa toistamalla se, minkä sanoin jo hetki sitten, että hallitusohjelma on neljän puolueen tavoitteiden ja aatteiden kompromissi. Se varmasti näyttäisi monessa kohdassa vähän toisenlaiselta, jos perussuomalaiset olisi yksin sen kirjoittanut. Meillä ei ole ideologista suhtautumista EU-jäsenyyteen suuntaan eikä toiseen. On olemassa ihmisiä, jotka puhtaan ideologisesti haluavat eroon EU:sta, ja sitten on ihmisiä, joille EU-jäsenyys on identiteettikysymys,
joille EU-jäsenyys on jonkinlainen todiste siitä, että me olemme länsimaa tai osa länsimaailmaa. Me emme näe asiaa kummallakaan tavalla. Meille EU on käytännöllinen kysymys. Ja me olemme jatkuvasti nostaneet esille sitä ongelmaa, että EU-jäsenyys, jossa suuret maat voivat päättää Suomen mielipiteestä piittaamatta sellaisista kysymyksistä, jotka ovat meille erityisen tärkeitä, kuten vaikka meidän mahdollisuutemme käyttää metsiä, jotka ovat meidän tärkein luonnonvaramme, niin tämä vähentää suomalaisten mahdollisuuksia äänestämällä vaikuttaa omaa itseään koskeviin kysymyksiin. Ja mitä enemmän Euroopan unioniin liittyy sellaisia maita, joiden intressit eroavat voimakkaasti meidän intresseistämme, jotka ovat siellä pysyvästi nettosaajia, niin sitä enemmän vääristyy tavallaan tai vinoutuu tämä asetelma, jossa suomalaiset maksavat yhä enemmän, mutta suomalaisilla on yhä vähemmän sanomista niihin päätöksiin, jotka koskevat vaikkapa rahan siirtoa EU:n sisällä maasta toiseen. Ja tämä on rakenteellinen ongelma, joka pahenee kaiken aikaa ja se lisää demokratiavajetta, se lisää kansalaisten uskoa, vähentää kansalaisten uskoa demokraattisiin mahdollisuuksiinsa. Ja tämän takia me olemme puhuneet siitä, että EU-jäsenyys sellaisessa EU:ssa kuin EU tällä hetkellä on ja mihin se on kehittymässä, niin se ei vastaa meidän kansallista etuamme. Mutta olosuhteet ja maailma muuttuvat. Kyllä me näemme sen, että tässä tilanteessa, jossa meihin ja muuhun Eurooppaan kohdistuu suora sotilaallinen, eksistentiaalinen uhka, jossa Venäjästä on muodostumassa, no voidaan sanoa rumasti, fasistinen ja imperialistinen diktatuuri, niin EU-jäsenyyden edistäminen ei ole millään tavalla järkevää eikä ajankohtaista. Mutta maailma muuttuu. 1,5 vuotta sitten suurin osa suomalaisista oli sitä mieltä, että NATO-jäsenyys ei ole millään tavalla ajankohtainen. Ja itsekin pidin tuolloin hyvin epärealistisena skenaariona sitä, että Suomi liittyisi NATOon. No sitten olosuhteet muuttuivat, mielipiteet muuttuivat. Mutta sanoisin tähän kysymykseen, että me emme edelleenkään ole pitkällä aikajänteellä sitoutuneet Euroopan unionin jäsenyyteen, koska meille se ei ole ideologinen kysymys eikä identiteettikysymys. Ja minä uskon, että on nähtävissä myös sellaisia olosuhteita ja tilanteita, joissa yleinen mielipide Euroopan unionin suhteen voi muuttua. Mutta tämä ei ole tällä vaalikaudella millään tavalla ajankohtainen kysymys. Ja me näemme, että tällä hetkellä eurooppalaisten demokraattisten valtioiden läheinen yhteistyö ja yhtenäisyys suhteessa Venäjältä tulevaan uhkaan, Kiinasta tulevaan uhkaan, niin se on tärkeä asia ja meidän tulee edistää sitä. Kuitenkin edelleen säilyttäen pitäen kiinni kriittisestä suhtautumisesta EU-sisäiseen kehitykseen. Puhuttiin nyt sitten vaikka luonnonvarojen käytöstä ja jäsenmaiden oikeudesta päättää itselleen tärkeistä kysymyksistä. No mennään sitten tuohon kolmanteen aiheeseen, eli noihin presidentinvaaleihin. Taannoisessa puoluekokouksessa perussuomalaiset valitsi teidät presidenttiehdokkaaksi. Niin aloitetaan vähän samalla kysymyksellä tai samanlaisella kysymyksellä kuin tuon puhemieheyden suhteen. Niin minkälaiset olivat ne ajatusprosessit ja motiivit, joka sai teidät ottamaan vastaan tämän presidenttiehdokkuuden ja sitten tällaisena jatkokysymyksenä tällaista yleistä maisemaa nyt näistä tulevista vaaleista, niin minkä kaikkein tärkeimpien teemojen ympärillä nämä vaalit mielestänne käydään? Mitkä ovat niitä isoja asioita, joista ehdokkaiden nyt tulisi keskustella keskenään? No tähän ensimmäiseen kysymykseen voin hyvin lyhyesti vastata samalla tavoin kuin siihen aivan ensimmäiseen kysymykseen. Meillä henkilövalinnat tehdään siltä pohjalta, että mikä ratkaisu parhaalla mahdollisella tavalla edistää meille tärkeiden tavoitteiden ajamista yhteiskunnassa. Ja silloin kun
henkilöitä valitaan näillä perusteilla, niin niistä tehtävistä ei myöskään kieltäydytä. Tämä on se toimintaperiaate ja tämä on myös oman ehdokkuuteni takana. Mistä näissä presidentinvaaleissa tullaan keskustelemaan? Se, mitä kansalaiset varmaan tulevat arvioimaan ehdokkaissa ja mitä heidän ainakin olisi syytä arvioida, on se, että minkälainen kyky ehdokkailla on muodostaa realistinen kuva siitä ympäristöstä, jossa me elämme. Vaikka sinänsä en kannata vanhojen kaivelemisestä ja ymmärrän, että me kaikki teemme virheitä elämässämme ja teemme myös poliittisia arviointivirheitä, niin presidentille sopii huonosti sellainen impulsiivinen kohottaminen, jossa tehdään hyvin nopeasti tai idealismin vallassa hyvin nopeita johtopäätöksiä. Tai jos idealismi ja toiveajattelu sokaisee henkilön niin, että hän ei pysty arvioimaan realistisesti sitä, mitä ympärillä vaikkapa meidän naapurustossamme tapahtuu. Ja omasta mielestäni edustan aika konservatiivista ja realistista koulukuntaa, ja minulla on ollut todellisuutta vastaava näkemys siitä, mihin meidän ympäristömme on kehittymässä. Ja toinen kysymys sitten liittyy tietenkin siihen arvomaailmaan, jota kukin ehdokas edustaa, ja tässä suhteessa en halua lähteä neuvomaan kansalaisia, vaan kansalaisen tulee valita sellainen ehdokas, jonka arvomaailma vastaa hänen omaa arvomaailmaansa. Minä ja Pekka Haavisto esimerkiksi edustamme hyvin erilaista arvomaailmaa, koska hän edustaa vihreitä. Minun omassa ajattelumaailmassani Suomi on suomalaisten koti ja turvapaikka tässä pahassa maailmassa. Ja kaiken päätöksenteon lähtökohtana tulee olla suomalaisten turvallisuuden ja hyvinvoinnin edistäminen. Jollakulla muulla Suomen keskeinen tehtävä ehkä on toimia jonkinlaisena globaalina sosiaalitoimistona tai maailmanparannuskonttorina, jossa omien kansalaisten hyvinvointi ja turvallisuus ei ole aivan kärjessä. Mielipiteitä on erilaisia, ja toivon, että kansalaiset äänestävät sitä ehdokasta, joka kaikkein parhaiten vastaa hänen omia mieltymyksiään ja arvojaan. No, teillä on poikkeuksellinen kielitaito ja osaatte niin venäjän kuin ukrainaakin kieltä, ja se varmasti on auttanut sitten näiden meneillään olevien tapahtumien seuraamista ja Venäjän hyökkäystä Ukrainaan. Tunnette Venäjän historiaa, Neuvostoliiton historiaa. Meillä Suomessa, Suomen ulko- ja turvallisuuspoliittisessa ajattelussa, sen historiassa, niin Neuvostoliitolla kautta Venäjällä itänaapurillamme on ollut aina tietynlainen erityisstatus. Jo ihan senkin takia, että se on se 1340 kilometriä yhteistä rajaa olemassa valtioiden välillä, ja tietyllä tavalla voi ehkä koko Suomen itsenäisyyden historian ulko- ja turvallisuuspoliittisen ajattelun tiivistää siihen, että se on ollut vastauksen etsimistä tähän Venäjän olemassaolon asettamaan kysymykseen. No, tosiaan tällainen erityisasema on ollut, ja sitten Suomessa me olemme kansainvälisissä yhteyksissä mielellämme tunteneet tällaista jonkinlaista ylpeyttä jopa siitä, että meillä on eurooppalaisessa ja jopa globaalissakin vertailussa tämmöistä tiettyä aivan erityistä osaamista Venäjän suhteen. Ja sitten vielä tuossa ennen Venäjän hyökkäystä Ukrainaan, niin tunnettiin jopa tämmöistä tiettyä ylpeyttä siitä, että meillä oli toimivat puhevälit Moskovan kanssa. No, tämä on nyt ainakin toistaiseksi historiaa, mutta miten näette, onko tähän vanhaan tällaisen jonkinlaisen erityissuhteeseen Suomen ja Venäjän välillä enää koskaan mitään paluuta, ja minkälaiseksi näette, että tämä Suomen ja Venäjän suhde sitten voisi kehittyä siinä vaiheessa, kun joskus tämäkin sota, mitä nyt käydään, niin päättyy niin kuin kaikki sodat aina päättyvät? Vaikea sanoa, mihin palataan, mutta se on varmaan selvää, että siihen maailmaan, josta me poistuimme viime vuoden helmikuussa, ei ole paluuta. Lähtien jo siitä, että tämä sota toivon mukaan osoitti meille, miten vaarallista on rakentaa vaikkapa energiaan liittyviä riippuvuuksia totalitaarisista ja aggressiivisista toimijoista, kuten Venäjä.
tämä sota epäilemättä loppuu jonain päivänä ja varmaan voidaan ryhtyä rakentamaan taas sellaista yhteistyötä ja sellaisia kahdenvälisiä ja monenvälisiä suhteita, jotka hyödyttävät kaikkia osapuolia, mutta me emme voi tavallaan rakentaa enää sellaisia kaupallisia yhteyksiä, joiden katkeamiseen meillä ei olisi varaa. Tämä koskee niin Suomea kuin vielä suuremmassa määrin niitä Keski-Euroopan maita, jotka hyvin lyhytnäköisen politiikan seurauksena ajautuivat totaaliseen energiariippuvuuteen Venäjästä ja maksavat siitä tällä hetkellä kallista hintaa. Julkisuudessa on käyty, tai asiantuntijoilta kysytään usein, että kuinka pitkäksi aikaa tämä nykyinen kriisi määrittelee meidän suhdettamme tai pilaa meidän suhteemme Venäjään, mutta kyllä tässä täytyy ajatella asioita paljon pidemmällä aikajänteellä ja muistaa se, että Venäjä on ollut meidän naapurimme jonkinlaisena valtiollisena entiteettinä ainakin viimeiset 1200-1300 vuotta. Ja ei ole mitään syytä olettaa, että Venäjä katoaisi meidän naapuristamme mihinkään, myöskään seuraavien 1000 vuoden aikana. Eikä historia myöskään anna aihetta optimismiin sen suhteen, että minkälaista Venäjän sisäinen kehitys tulee olemaan. Venäjä on aina ollut autoritaarinen, enemmän tai vähemmän despoottinen valtio. Siellä on ollut lyhyitä, hyvin lyhyitä demokraattisia kausia, jotka yleensä ovat tavallisen kansalaisen näkökulmasta päättyneet taloudelliseen kaaokseen, joka on sitten johtanut taas uudelleen siihen, että on kaivattu kuria ja järjestystä, jota tällä hetkellä tai jota 20 vuotta sitten edusti Vladimir Putin KGB-taustoineen ja jota hän edustaa edelleen. Eli aika turvallisesti voi laittaa rahansa likoon sen puolesta, että Venäjä tulee säilymään enemmän tai vähemmän arvaamattomana naapurina, jolla edelleen tulee omasta mielestään olemaan veto-oikeus pienten naapuriensa päätöksenteko-oikeuteen ja jopa pienten naapuriensa olemassaoloon. Ja meidän täytyy löytää kussakin ajassa vastauksia tähän dilemmaan, niin kuin kysymyksessä hyvin muotoiltiin, että miten me turvaamme omat elintärkeät intressimme siinä maantieteellisessä lokerossa, johon Herra viisaudessaan on meidät sijoittanut ja josta me emme karkuukaan pääse. Ja tällä hetkellä se vastaus on NATO. Mikä se sitten tulevaisuudessa on, niin aika näyttää, mutta toivottavasti tämä vähentää sellaista tiettyä sinisilmäisyyttä ja naivismia, siis tämä kriisi, paitsi Suomessa, myös muualla Euroopassa, ja täällä ymmärretään ottaa vaikkapa omaan puolustukseen liittyvät kysymykset, teolliset kysymykset, paljon vakavammin kuin tähän asti, ja toivottavasti täällä ymmärretään se, että kyse ei ole mistään tilapäisestä turvallisuusuhasta, vaan sellaisesta turvallisuusuhasta, joka vähintään piilevänä tai se on jatkuvasti läsnä hamaan tulevaisuuteen ja sen kanssa täytyy oppia elämään. Muistan, kun aikanaan haastattelin teitä perussuomalaisia koskevaan kirjaani varten, niin kysyin, että onko teillä tällaisia poliittisia esikuvia olemassa ja totesitte silloin, että sanan varsinaisessa merkityksessä niin ette lähtenyt mainitsemaan lainkaan mitään esikuvia, totesitte, että sellaisia välttämättä löydy, mutta silläkin uhalla niin haastatteluaikamme alkaa päättyä viimeisen kysymyksen aika, niin esitän tällaisen kaksiosaisen kysymyksen. Ensimmäinen osa ehkä kevyempi ja toinen osa vähän painavampi tätä samaa kysymystä, mutta onko teillä Suomen presidenteistä, aiemmista presidenteistä jotain suosikkia olemassa, joka miellyttää teitä kaikkein eniten tai jonka politiikka ja jonka toiminta presidenttinä on mielestäni ollut parasta mahdollista tai jopa esikuvallista. Ja sitten se painavampi jatko-osa liittyy tähän presidentin rooliin arvojohtajana. Eli presidentti perustuslakimme mukaan johtaa ulkopolitiikkaa yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa, mutta sitten on nähty myös tärkeänä tällainen maan isän tai äidin rooli. Niin tämän mahdollisen presidentin esikuvan lisäksi niin kysyn, että minkälainen arvojohtaja Suomelle olisi presidentti Jussi Halla-aho?
No, mitä näihin arvoihin tulee, niin niistä tuossa hetki sitten jo hiukan keskustelimme. Ja tosiaan presidentti nähdään päivän politiikan yläpuolella olevana arvojohtajana. Ja tämä ehkä käytännössä ja kaikkein konkreettisimmillaan tarkoittaa sitä, että presidentti pitää erilaisia, voisi sanoa määrämuotoisia ja kansakunnallisesti tärkeitä puheita, uuden vuoden puheita, monia muita puheita, joissa hänellä on mahdollisuus nostaa laajempaan keskusteluun tärkeänä pitämiään suuren mittaluokan kysymyksiä. Ja tämä on varmaan se kaikkein tärkein anti, joka presidentillä arvojohtajana on. Ja tämä on varmaan myös se kaikkein tärkein sektori, jossa presidentin poliittinen tausta ja poliittinen viiteryhmä ja arvomaailma tulee kaikkein parhaiten näkyviin. Ulko- ja turvallisuuspolitiikassahan meillä onneksi vallitsee varsin laaja ideologiset ja puoluepoliittiset rajat ylittävä yhteisymmärrys Suomessa, ja sillä alueella ei ehkä ole niinkään suurta merkitystä ainakaan ideologisesta näkökulmasta sillä, että kuka nyt ehdolle asettuneesta henkilöstä valitaan tasavallan presidentiksi, mutta ehkä kansalaisen kannattaa pohtia juuri sitä, että mitä hän haluaa kuulla presidentin puhuvan tällaisissa tärkeissä puheenvuoroissa. Haluaako hän kuulla moitteita siitä, miten suomalaiset ovat tänäkin vuonna epäonnistuneet globaalin vastuun kantamisessa, vai haluaako hän kuulla keskustelua esimerkiksi nuorten kokemista ongelmista tässä maassa ja kasvavasta turvattomuudesta Suomen kaduilla ja sellaisista ongelmista, jotka koskettavat tavallista suomalaista hänen arkipäivässään. Tässä ne erot varmaan tulevat kaikkein parhaiten näkyviin. Sitten niihin esikuvallisiin kysymyksiin. Jokainen presidentti toimii siinä ajassa ja niissä olosuhteissa, joihin kohtalo on hänet sysännyt, ja siinä mielessä vertailu voi olla pikkuisen epäreilua. Sellainen henkilö, joka on täysin joutava yhtenä aikakautena, olisi saattanut olla juuri mies tai nainen paikallaan jossain muussa maailman historiallisessa tilanteessa, ja tämä täytyy pitää mielessä, kun presidenttejä arvioidaan. Näistä uudemman ajan presidenteistä omasta mielestäni Martti Ahtisaari sai aikanaan ansaitsemattoman negatiivista julkisuutta ja huomiota, ja hänen ansionsa ovat ehkä nousseet paremmin näkyville jälkikäteen tarkasteltaessa, sekä sisäpoliittisesti että ulkopoliittisesti. Mutta kyllä minä näen edelleen Risto Rytin hyvin, hänet nostaisin tästä menneiden presidenttien galleriasta ehkä muita korkeammalle sen takia, että hän pystyy tekemään vaikeita ja epäitsekkäitä ratkaisuja silloin, kun olosuhteet niitä häneltä edellyttivät. En tämän parempaa vastausta valitettavasti pysty tähän esikuvakysymykseen antamaan. No niin, eduskunnan puhemies Jussi Halla-aho, tilanne on se, että tähän keskusteluun varattu 45 minuuttia on kulunut loppuun. Kiitän suuresti siitä, että löysitte ajan saapua tänne Turkuun ja osallistua Eurooppa-foorumiin ja tästä mielenkiintoisesta keskustelusta. Ja haluan syksyn istuntokauden alkaessa toivottaa menestystä ja voimia vaativaan työhön eduskunnan puhemiehenä ja sitten presidenttiehdokkaalle onnea niin kuin kaikille tasapuolisesti toteutetaan. Ilmoitan vielä, että tulen olemaan kampanjaorganisaationne yhteyksissä, koska järjestämme tällaisen teillekin tutun vierailusarjan Turun yliopiston eduskuntatutkimuksen keskuksena sitten kaikille presidenttiehdokkaille ja toivon mukaan teidätkin sitten tässä ominaisuudessa tapaamme. Kiitos paljon. Kiitos, tänne on aina ilo tulla. Kiitos.